Hyvää joulukuuta. Nyt me ollaan menossa Tuomaan markkinoille. Avattiin tänään joulukalenteri jo. Täällä on lunta ja elämä on ihanaa. Christmas season begins. Mä olen pikkuinen inuitti, lapset tuolla kärryissä. Huhhuh. Just meidän ratikkaa tässä. Ratikka on sekin lämmin syötön, oli vielä tässä muuta. Ratikka live! Salainen ase. Tämä on kirjapäkkiä juuri. Tuku. Salainen ase numero 2. Scrunchin' it away. Huomenta. Meillä on tänään matka mun porukoille. Me ollaan siellä huomiseen asti. Tullaan sitten tänne varmaan joskus iltapäivällä huomenna pois. Mun porukat asuu siis Kellokoskella. Ja sit siellä on semmonen, siellä ruukilla, niin on semmonen semmoset pienet joulumarkkinat, niin me mennään sinne. Avattiin eilen ensimmäinen luukku tästä Tammen kultaista kirjajoulukalenterista, minkä mä siis ostettiin tossa siis Olivian ekana jouluna, kö? Vai tokana? En muista. Mut kuitenkin, niin ai mun mielestä viime jouluna tää oli. Joo. Se tuntuu, että sit on ihan sikakauaa, mut sitten tosi vähän aikaa, mut joo. Huottiin tästä eilen eka luukku. Tää on niin kiva, mä näytän tän vielä. On tosi tämmönen nätti. Siellä on pieni kirja siellä jokaisessa luukussa. Täällä on näitä kuvia niistä kirjoista, mitä siellä on mukana. Anyway, nyt me harjoitellaan tota joulukalenterin pointtia ton Olivian kanssa. Et tuli aika monen tappelu siitä, kun ei saanut pata kaikkia. Mä olin silleen, että yksi luukku per päivä, niin sitten kaikki! Mut joo, sitä pitää vaan harjoitella vielä. Meillä on niinku toi kirjajoulukalenteri, sitten on vielä tämmönen, minkä mä ostin meille Putingista. Joulupukki ja sitten kuu ja enkuli. Niin tää on kans ollut hitti. Tänä vuonna meillä ei ole mitään makeeta joulukalenteria, mikä on varmaan ihan hyvä, kun miettii miten ton kirjajoulukalenterin kanssa on mennyt. Mut joo, tänään pitää nyt pakata. Kaikki tarvittavat sinne, me ollaan siellä yksi yö tosiaan ja sitten, no itse, muistankaan mä nyt kaiken. Tänään on varmaan vaan semmonen chillipäivä siellä porukoilla, että huomenna on sit enemmän actionia. Mutta eilen oli kanssa semmonen aika vauhdikas päivä, niin sit mä en kerran hirveesti juttuja, niin mä ajattelin, että tänään aloitan tän päivän tälleen vähän jutskailmalla. Vitsi, mä oon jotenkin ihan sikaväsynyt. Mun koko vartalo on ihan uupunut. Oh, sinkkuäiti live. No joo, mut nauraminen auttaa. Nauraminen auttaa aina jokaiseen tilanteeseen. Mä koko häplän mun tukkaa, kun toi on märkä, niin mun häiritsee. Tällainen, no joo. It's gorgeous. Yeah, joulu. Aniiii! Mulla on myös ohjelmanumerossa joulumarkkinat, joo, mut myös joulukuusen hakeminen. Joo. Itse tää on kiva villapaita. Tää on siis, mä oon laitanut tän Uffilta joskus. Tää on niinku tosi hyvässä kunnossa. Vähän sika hyvässä kunnossa ja sitten tää on jotenkin niin symppis ja kiva ja täydellinen väri. Ja, joo. Ui. Noniin. Toi on ehkä vähän pieni. Toi. Katsotaan, missä olisi meidän. Toi on söpö, mutta se on ehkä vähän pieni kyllä toi. Olisiko joku tämmönen kiva? Mitäs mieltä sä oot, Olivia? Tommonen. Täältä. Toi, just se. Joo. Saat sä sieltä. Joo, just se. No niin. Ui. Tää on hyvä. Ja valoisaa, tosi valoisaa. Helsingissä varmaan on valoja joka paikassa. Moi.
Voi, mammalla on ollut ikävä sua. Mammalla on ollut ikävä sua. Ollaan just menossa tonne joulumarkkinoille taas. Porukat menee tuolla eessä Olivian kanssa. Missä on vähän sikanetta säätöä, tulee aurinko tuolta tänne. Missä sä oot vietä? Mut tuolta jostain, oota. Tuolta tulee aurinko tosi nätisti. Tänään sitten on kotiin lähtenä ja sitten pitää tota laittaa kuusi pystyyn. Sikana jengiä. Se ei ole ikinä ollut noin paljon jengiä kuin siellä on nyt. Mä en tiedä saanko mun kameralle sitä väen määrää, mutta koitin just kuota sinne, kun ei näy hirveästi ihmisiä. No, syödään jotain ensin ja sitten mennään. Ui, ku hienosti. Mä tekee hienosti. Ei ole sama miten paineet. No niin. Vaude. High five.